No meillä on hyvin erilaisia kielenoppijoita. Niin kuin tuossa aiemmin jo puhuttiin, että se on yksilöllistä se oppiminen. Toiset oppii eri tavalla kuin toiset. Ja ollaan tehty tutkimuksia, kyselyitä oppijoiden kesken ja jotkut pitää hyvinkin tämmöisestä perinteisistä kynäpaperioppimisesta. Tai nykyään se voi olla tietty joku muukin kuin paperi ja kynä, mutta kuitenkin semmoista, että tehdään eri tavalla tai perinteisellä tavalla. Ja jotkut taas sitten oppivat niin, että eivät kiinnitä huomiota siihen kielen oppimiseen, vaan se tapahtuu esimerkiksi pelaten tietokonepelejä tai harrastaan jotakin muuta muiden erikielisten kanssa esimerkiksi sillä tavalla. Se kieli on siinä enemmänkin niin kuin väline eikä päämäärä. Ja silloin puhutaan tämmöisestä informaalista oppimisesta. Eli näitä yhdistäen ne tukevat toisiaan, eli se formaali koulussa opittu oppiminen, koska siellä systemaattisesti kiinnitetään huomiota tiettyihin asioihin ja tiettyihin rakenteisiin. Ja sitten sen lisäksi tämmöinen informaali oppiminen niin tukee sitä oppimista. Mutta niin kuin sanoin, niin jokaiselle, jokaisen erilaista tapaa pitäisi sitten opettajan pyrkiä niin kuin auttamaan erilaisia oppijoita. Ja itse myös sitten tunnistamaan itsessä se, mikä on itselle mielen tai kivoin ja motivoivin tapa oppia.